Kova Ville Parviainen syöksy kun peto! Ei muuta kuin sinne vaan absintti altaaseen ja eihän siinä käden housutkaan kastua. Ville painaa lujaa. Ei outa on märkä hiestä, se ei oo Teillä oli selvästi aivan mahtava voiton tahto. Mistä se löytyi? No se löytyi vähän varmasti siitä, että oon uhkaillut kavereille niin paljon tässä ja kaikille, että ei ollut enää mitään sijaa. Niin paljon tuli huudeltua kaikille, että oli pakko näyttää, mistä meikällä on tehty ja tietysti Eukkokin, että viime vuonna 4. sija, niin oli vähän kerännyt tehnyt jotain hampaankoloa tässä, niin varmasti sieltä tuli paljon. No miltä se meno maistui tänään? Hyvä tässä maistui, rankkahan se oli, tahdon voimalla painettiin tuossa koko ajan niin kuin sanottiin, että semmonen rakemoodi auto tossa aika paljon, että varmaan kuuluu meikäläisen huudostakin sitten, että Eukko onneksi osalla niin hyvin tuolla kyydissä, niin se on helposti pysty juokseekin sitten. Miltä se Eukosta tuntui? No tosi hienolta tietysti, että tätä odotettiinkin. Mitäs viestiä tuleville kilpakumppaneille? No annetaan tuleville kohta, voi sanoa vaan nyt kaikille, että kaikille epäilijöille, että siinä näitteessä meikä otti maailmanmestaruuden tähän. Ja ketkä aika ensi vuonna tulla tänne, niin kannattaa harjoitella. Että ei muuta kuin Eukko kyytiin vaan ja tervetuloa haastamaan.